numero. Yksi. Niin kuin yksi sammakko. Yksi sammakko. Kaksi lentokonetta. Kaksi niin kuin kaksi lentokonetta. Tämä on numero 3. 1, 2, 3 lohikäärmettä. Thank you.
kuusi niin kuin kuusi eskimoa. Tämä on numero 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eskimoa. Tämä on numero 7, niin kuin 7 pianoa. Tämä on numero 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 norsua. Numero 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lintua. 9 lintua. Tämä on numero 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 robottia.